Moi. Alkuun vähän huumoria BenTVstä. Äiti, onks Australian pitkä matka? Oh hiljaa, jatka uimista. Äiti, mä en tykkää isoäidistä. Oh hiljaa, syö mitä tarjotaan. Äiti, miksi isoisällä on kylmät varpaat? Oh hiljaa, laita arkun kansi kiinni. Tällä mennään. Mä joudun tälläkin kertaa puhumaan teille sotesta, koska tällä viikolla on taas kohistu ja sumutettu kansalaisia liittyen näihin soten säästöpotentiaalilukuihin. Nimittäin valtiovarainministeriön korkein virkamies, valtiosihteeri Martti Hetemäki, toimitti eduskunnan valiokunnalle muistion, jossa hän totesi, että valinnanvapauden säästöpotentiaali on siinä arvioitu nollaksi. No tästäkö oppostio riemastui ja loi sellaista mielikuvaa, että hetkinen, että 3 miljardia piti säästää ja nyt VM:n oman laskelman mukaan se onkin nolla. Hetkinen. Siis sote-kokonaisuus, joka on paljon muutakin kuin se valinnanvapaus, niin siinä on puhuttu 3 miljardin euron säästöstä. Ei kukaan ole väittänyt, että itse valinnanvapaus olisi säästämässä 3 miljardia tai jotain muuta. No, eihän se mahdu sitten. Eli jos puhutaan koko soten säästöpotentiaalista 10 vuoden aikana, niin siinä Hetemäen muistio ei tyytynyt siihen, että 3 miljardia on potentiaali, vaan laskeskeli, että 4,6 miljardia on säästöpotentiaali koko sotesta. Eli jos oppostio haluaa puhua Hetemäen memosta, niin puhukoon sitten siitä. Valinnanvapaus ei ole säästökeino. Valinnanvapaus tarkoittaa sitä, että jokainen voi valita, meneekö yksityiselle vai julkiselle, ja hinta on sama, siis samalla asiakasmaksulla. No, jokainenhan ymmärtää, että tämä johtaa siihen, että saatavuus paranee ja että moni sellainen, joka nyt käy yksityisellä ja saa pelkän Kela-korvauksen, niin sen jälkeen saa koko hoidon pelkällä asiakasmaksulla. Eli tämä lisää kustannuksia alkuvaiheessa. Mutta on ihan selvää, että kun ihmiset pääsee paremmin hoitoon, eivät joudu olemaan jonossa, saavat oikeaa hoitoa oikeaan aikaan, oikeassa paikassa, niin se säästää tietysti kustannuksia siellä erikoissairaanhoidon puolella. Ja Hetemäen muistiossa, ei siinä ole mitään, onko täällä pullaa? Ja Hetemäen muistiossa oli kaavamaisesti laskettu, että se mitä valinnanvapaus lisää välittömästi kustannuksia, kun uusia ihmisiä paremmin pääsee hoidon piiriin jonottamatta ja itse maksavia siirtyy veronmaksajien maksamiksi, niin se kululisä kompensoituisi sillä, että sitten erikoissairaanhoidossa vastaavasti säästyy. Eli tämä oli arvioitu tässä, että nämä kumoavat toisensa ja näin valinnanvapaus merkitsisi 0 euron säästöä. No, pitkällä aikavälillä on tietysti selvää, että kun valinnanvapaus tarkoittaa myös kilpailua yksityisen ja julkisen palvelutuottajan välillä, niin tämä sparraa ja kirittää sitä julkista palvelutuotantoa niin, että kustannustehokkuus, tuottavuus paranee ja sitä kautta pitemmällä aikavälillä myös kustannushyödyt saavutetaan. No mitä tulee tähän 3 miljardin euron säästötavoitteeseen soten osalta? Niin haluan taas kerran korostaa, että kysehän ei ole säästöstä nykytasoon verrattuna, vaan kyse on siitä, että noin 10 vuoden päähän voitaisiin alentaa kustannusten nousupainetta noin 3 miljardilla verrattuna siihen, mitä kustannukset nousisivat ilman sote-uudistusta. No uskonko 3 miljardin säästöihin? Uskon 2 asiaa varmasti. Ensinnäkin, jos kaikki palvelujen järjestäjät, kunnat, kuntayhtymät, sairaanhoitopiirit toimisi yhtä tuottavasti kuin tuottavimmat, niin siinä olisi jo miljardien säästöpotentiaali. Ja toiseksi, uskon vakaasti siihen, että jos järjestäjiä on 18, kun niitä nyt on noin 150, ja kun nämä 18 maakuntaa ovat vielä vahvassa valtiovarainministeriön ohjauksessa, niin mahdollisuudet saavuttaa tällaista kustannusten kasvun hillintää on ehdottomasti paremmat kuin mitä ne ovat nykyjärjestelmässä. Moi.